tää on tää peli. Mene idiootti! Ihanaa! Olivia, sä ootkin jo täällä! Kohta alkaa vain tanssia tähtien elämää. Ei, oliko se nyt tänään pakko katsoa, kun mulla on peli kesken? No sen voi pausettaa. Äiti, ei nettipeliä voi pausettaa. Hei, tää on mun lempiohjelma. Tervetuloa. Tarina palattiin. Tässä tanssien nostuvat mittaa laulun keinoin. Tänään vuorossa on MC-kasetti C, jonka elämä on ollut yhtä vuoristorataa. Voitaisko please katsoa jotain muuta? Tuo tulee kohta se uusin Bondikin. Hei, tässä on niitä hyviä biisejä. Hyvä räppäri. Johnson! Faija, sä oot niin nolo välillä, apua. Oikeastaan mä kyllä haluaisin katsoa sitä toista. Sitä, missä ne deittailee siellä alttarilla. Maria, koita nyt päättää, nainen. Olivia, mitä sinä haluaisit katsoa? No ihan sama, mua ei kyllä oikeastaan kiinnosta. Siis vieläkö sä sitä pelaat? Eiks mä nyt sovittu, että se peli laitetaan pois? No mä laitoisin tosta telkkarista pois, mä et vaan jatkan tässä koneella. Siis musta olisi oikeesti tosi kiva, jos me kerrankin tehtäis jotain yhdessä, niinku perheenä. No, jos pelataan ja voittaja saa päättää, että mitä tehdään. Hyvä idea. Olivia, minä olen sinun joukkueessasi. Hei, please. Hei, Oliver, älä kato mua tolleen. Mä oon kuitenkin vanha Study Cup-mestari. Ja mun on pakko voittaa. No mennään sitten. No niin. Osto, näitkö tuon äsken? Kerro niille. Kerro niille. Yeah. Oliveri mutsi. Oliveri mutsi. Faija, sä oot aivan surkee. Mä en ikinä pelaa teidän kanssa. Oh yeah.